Kova kun kaunis päivä päästä vähän veneilemään. Tuossa on muuten toi mela, tätä Airo. Mä vetän hiukan päällemmäs. Hörppäs saman tien. Noniin. Nyt mennään. Kohti ääretöntä ja sen yli mennään. Ole. Teurastit joku eläin. Häh? Teurastit joku eläin. Joo mä... Niin mä tiedän. Ei, tota hörppäs. Puissuu. Akukalle uppoo. No ei nappaa peitos kyytiin taas näin. Mitä näin pitänyt mennä? Ihan hyvin mut. Ei saa. Kato, ei mun lauta ei saa. Ei se äsken se meni paljon paremmin. No niin meni. Tällainen kyrjää, joka rikoittaa. No mitä? Mela sen rikkoo. Tai ite se rikkoo itsensä. Mennään tälleen. Drifting! Ei, näin pitää. Onnesta. Jotain kivata meillä. No erittäin. Ei tarviks apua. Ei tarvitse. Hei! Tosi se puuttuva palanen! Kiinni sielläkin liimasi. Anteeksi mun kielen. Oi! Anteeksi mun kielen käyttö. On ruma poika. Se loppumatka vanhalla tekijällä. Tämän jälkeen kyllä tehdään jotain muuta. Mä olen aivan jäässä. Kyllä se vielä kerran vedetään kun... Kaikki sitä ihminen tekee päästä YouTubeen päästä. Niin. Ois pitänyt ne kaikki kerrat kuvata kun sä vedit sitä sekin. Ja nyt se menee muuten tuosta putkesta läpi. En mä siitä pääse. Uissa. No menet makaamaan. Ei vittu. Voiko joku auttaa? Tarvitse apua? Nyt tämän kerran oikein hylätä tätä. Mitä vittua? Nyt tuli kusihausu. Hei mä kusin nyt hausu. Ota nyt puhelin. Ota nyt kusta. Moro! Noniin, kiitos hei!